Mä olen Miina-Liisa Värelä, sopraano, ja ensi kesänä oopperajuhlilla laulan Toskan roolin. Toskahan on semmoinen niin kuin täydellinen opera. Musiikki on niin kuin fantastisen täydellisesti, jos voi sanoa täydellisesti, sävelletty. Libretto on tosi hyvä. Se on semmoinen niin kuin yhden illan pikku trilleri. Floria Tosca on laulajatar tässä oopperassa. Ja hänellä on sitten rakastettu Cavaradossi. Ja sitten tulee vähän Scarpian kanssa kolmiodraamaa ja jännät paikat muutenkin tämän illan aikana. Vissi d'arte aria on kakkosnäytöksen loppupuolella. Sehän on koko kakkosnäytös semmoinen aikamoinen jännitysnäytelmä. Ja Scarpian kanssa on niin kuin tosi jännitteiset hetket menossa siinä. Ja sitten tulee yhtäkkiä tämmöinen niin kuin, herkkä rukousaaria, Vissi d'arte, joka ilmeisesti on niin kuin soprano pyytänyt Puccinilta sitten, että on halunnut oman aarian, niin sitten Puccini on päättänyt niin kuin säveltää sopranolle aarian tähän kohtaan. Mutta että se on niin kuin todella mielenkiintoinen paikka tälle herkälle aarialle. Olavinlinna on siis tosi ihana paikka esiintyä. Se on tosi mielenkiintoinen, tosi iso. Siellä on niin kuin todella semmoinen niin kuin oma tunnelmansa ja akustisesti se on hyvä, mutta se on myös haastava, koska se lava on niin leveä. Ja sitten jos on jostain takaa tulee pitää laulaa tai jotain tämmöisiä takalauloja, niin se on niin kuin timingin suhteen vaativa. Mutta että tosi ihana paikka laulaa myöskin. Tosi työntäyteistä kesää odotan ja odotan mun mielettömiä kollegoja, jotka tulee laulamaan mun kanssa Toskaan. Ja heidän kanssa sitten yhteistyötä. Ja totta kai koko tätä produktiota ja sitten myöskin niin kuin musta tuntuu, että Toskan laulaminen ekaa kertaa on sopranolle kuin sopranolle niin kuin semmoinen merkittävä kokemus. No ehdottomat kesähommat Savonlinnassa on totta kai tori ja tori kaikki mitä siihen kuuluu. Lörtsyt joo ja mansikat ja sitten muikut toki. Ja sitten ylipäätänsä se miljöö Savonlinnassa on niin mielettömän kaunis ja jotenkin se tunnelma siellä, että se on niin kuin itsessään jo semmoinen elämys. Toska kannattaa tulla katsoa ehdottomasti sen takia, että nyt tänä kesänä on todella mielenkiintoiset solistit. Ja produktio Savonlinnassa on todella hyvä. Olen sen nähnyt aikaisemminkin siellä. Ja no, Toska on täydellinen opera. Niin. Tervetuloa!